Start. Hei, Hei, ja tervetuloa seuraamaan lyhyttä esittelyä opinnäytetyöstä. Minä olen Tommi Riekki. ja minä olen Isto Saastamoina. No mikäs meidän aiheena on? No meidän aiheena otsikon mukaisesti spirometrian suoritus Medicro-laitteella. Spirometria on keskeinen menetelmä keuhkojen toiminnan arvioinnissa. Se auttaa diagnosoimaan hengityssairauksia, kuten astmaa ja keuhkoaftamatautia. Me toteutettiin opinnäytetyö kehittämistyönä, jonka tuotoksena syntyi video-oppimateriaali. Valittiin lineaarinen malli ohjaamaan tuotoksen kulukua. No, mikäs meidän tarkoitus ja tavoite oli? Kehittämistyön tarkoituksena oli tuottaa video-oppimateriaali spirometrian suorittamisesta Medica Pro-laitteella Savonian terveysalan opiskelijoille. Meidän tavoitteena oli tukea spirometriaan liittyvää opetusta ja lisätä valmiuksia spirometrian suorittamiseen terveysalan opiskelijoille. Kehittämistyö toteutettiin Savonian ammattikorkeakoulun toimeksiannosta. No mitäs videolla näkyy? No meidän työ yhdisti käyttöohjeiden tarkkuuden ja tutorialivideon selkeyden. Me rajattiin meidän aihe käsittelemään näitä 6 pääkohtaa. 1. Ohjelmiston käynnistys, eli konkreettisesti näytetään, mistä lähdetään liikkeelle. 2. Potilaan esivalmistelu, eli mitä tietoja ohjelmiston pitää täyttää. Vaihe 3. Välineistön kalibrointi, jolla varmistetaan, että laitteesta toimii oikein. 4. Hitaan vitaalikapasiteetin mittaus. Tällä saadaan keuhkojen kokonaistilavuus selville. Kohta 5. Nopean vitaalikapasiteetin mittaus. Tällä taas mitataan, että paljonko keuhkosta tulee räjähtävällä puhalluksella ilmaa ulos. Ja sitten lopuksi 6. kohtana tulosten tulkinta, eli käydään läpi tuloksia ja avataan puhallusten hyväksymiskriteereitä ja toistettavuuskriteerejä. No, miksi nämä? Meidän työtä alusta saakka ohjasi laatukriteerit, joita oli 5 kappaletta. Ja laadukas video on merkityksellinen, selkeä, ytimekäs, saavutettava ja sillä on pedagogista laatu, eli 5 kohtaa. No, miten sitten mitattiin näitä kriteereitä? Me teetettiin WebPropol-kysely näiden laatukriteerien pohjalta ja lähetettiin meidän kohderyhmälle, eli terveysalan opiskelijoille. Kyselyyn vastaaminen perustui vapaaehtoisuuteen ja oli täysin anonyymi. No, mitäs tuloksia sieltä saatiin? Kyselyn tulosten perusteella videotuki hyvin spirometriaan liittyvää opetusta ja se lisäsi opiskelijan valmiuksia spirometrian suorittamisessa. Lisäksi video koettiin sopivan mittaiseksi, saavutettavaksi, ymmärrettäväksi ja selkeäksi. No miten tätä tuotosta voidaan hyödyntää? Tuotoksella on välitöntä lisäarvoa Savonialle ja terveydenalan opiskelijoille monipuolisemman opiskelumateriaalin myötä. Savonilla ei ole toistaiseksi tehty vastaavaa videomuodossa toteutettua työtä, mikä tekee meidän työstä ainutlaatuisen ja se tuo uutuusarvoa. Tässä oli meidän lyhyt esitys meidän opinnäytetyöstä. Kiitos teidän ajasta ja tsemppiä opintoihin. Kiitos, hei hei!